Päivää kaikille. Ajattelin tänään puhua Jeesuksen verestä uskon ytimessä. Monimuotoisessa herätyskristillisyydessä yksi tärkeimmistä korostuksista on Jeesuksen veren korostus. Veri on Raamatun kantavia teemoja alusta loppuun. Jo syntilankemuksen jälkeen Jumala vaatetti Aadamin ja Eevan nahkavaatteilla. Siellä vuodatettiin ensimmäisen kerran verta. Genesis 3. luku. Ihmiskuntaa ohjataan näkemään veren kautta tuleva anteeksianto ja Jeesuksessa oleva viimeinen ja täydellinen uhri. Taivaassa olevia kuvataan henkilöiksi, jotka ovat pesseet vaatteensa karitsan veressä. Ilmestyskirja 7. luku. Raamatun sanaan perustuva ymmärrykseni sanoo, ettei Jumalan valtakunnassa ole yhtään ihmistä, joka olisi päässyt sinne muulla tavoin kuin Jeesuksen veren puhdistamana. Jos tästä sanomasta luovutaan, joudutaan ihmiskeskeisen tekouskon varaan. Silloin ei ole myöskään lohduttavaa sanaa kuulijoille. Veretön julistus ikuisuuden näkökulmasta on voimaton julistus. Veretön kristinusko on jotain muuta kuin Raamatun ilmoittamaa uskoa. Veri peittää syntien paljouden. Siksi se on myös minun henkilökohtainen toivoni lähde. En voi ripustaa pelastustani ja ikuisuuttani minkään muun kuin sen varaan, että Jeesuksen Kristuksen veri riittää Pyhän Jumalan edessä. Se on ainoa varma perustus. Jeesus riittää. Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä jokaisen, joka tulee uskossa Jeesuksen luokse sitä pyytämään. Kun Jumala antaa kaiken anteeksi, mitään ei jää anteeksi antamatta. Tämä anteeksianto antaa Jumalan lapsen aseman ja taivaan kansalaisuuden. Tässä on uskon suuri salaisuus. Usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Kiitos Jeesus. Aamen.